Videon aiheena on, että kuinka hoidetaan työskentely jännitteettömänä 3 kohtaa täällä työsalissa. Ja se homma lähtee ensin sitä täydellisestä erottamisesta. Ensin tästä turvaboksista varmistetaan, että tässä ei ole jännitteet päällä. Ja näitä on 2 eri mallia. Tässä on tää uudempi malli, mistä saadaan jännitteet pois painamalla tätä punaista nappia. Ja silloin syttyy tää valkoinen valo tähän, niin silloin tietää, että tästä boksista ei lähde jännitteet eteenpäin. Kohta kun käyttää boksin läpi, niin olisi sitten tää turvakytkin täällä, joka sen täytyy henkilökohtaisesti varmistaa, että se on nollilla. Eli täällä 1 on ja 0 on. Että tää kytkin on käännetty tähän off-asentoon. Seuraavaksi, kun on varmistettu, että turvakytki nollilla, niin varmistetaan, että keskus on myöskin kaikki suojalaitteet nolla-asennossa. Pääkytkin, kaikki johdonsuojakatkaisijat, pikaverkkosuojat nollilla. Nyt on kaikki kytkinlaitteet laitettu off-asentoon, nolla-asentoon. Ja seuraava tehtävä on se lukitseminen ja merkitseminen. Opiskelijan tehtävänä on varmistaa turvakytkin esimerkiksi johtimella, vaan surraamalla ja sitten merkitä se tällaisella kyltillä, että ei saa kytkeä työkäynnissä. Tähän ei nyt tarvitse laittaa munalukkoa, koska tämä lukitusboksi täällä alhaalla hoitaa sen homman. Eli nyt olisi erotettu ja lukittu ja merkitty keskus. Viimeinen kohta työskentelyjännitteettömänä on se varmennus vielä, että se kohde on varmasti jännitteetön. Ja sen voi tehdä tällä jännitteen koettimella. Ensin laitetaan toinen mittapää nollajohtoon ja sen jälkeen varmistetaan keskuksen syöttöpisteestä, niitä tulee keskuksen syöttökaaveihin. Sieltä varmistetaan mittaavaa nollaa vasten kaikki 3 vaihetta, 1, 2 ja 3, että mittari ei varmastikaan näytä jännitettä. Sen jälkeen vielä mitataan vaiheet keskenään, eli 1, 2, sitten siirrytään 1, 3 ja sitten vielä varmuuden vuoksi 2. Niin, nyt voidaan olla varmuuden siitä, että tämä keskus on varmasti jännitteetön ja turvallinen työskentely voi sitten alkaa.